tää rankkaa hommaa kiihdyttää lyhyellä matkalla vauhtia. Jännittää ihan älyttömästi. Kaikki tää on ihan betonikovaa. Tästä saa kiksei. Nyt ne kiksit alko tulee. Nyt ei pidä lopettaa. On tää kova. Nyt ei pidä vaan luovuttaa. Kyllä tää vielä tästä. Joutuu pitää vähän taukoa. Kun on täysi jäykkä. Kädet on vähän kovilla. Peukalot on tossa, kun tulee alas, ei oo mitään joustoa, niin vaikka mulla on toi alastulo, mutta ottaa tänne näin tosi kovasti. Tää on vähän käsille tää homma, kun on talvidirtissä on täysjäykkä keula. Nastarenkaat edessä ja takana vanhat nokialaiset. Takana lyhyt nastanen, edessä pitkä nastanen. Vanhat Trekin Bruiserin kromoteraskeula. Vanha NS Suburbani. Sika vanhat XT:n nelimäntäiset jarrut 90-luvun loppupuolelta. Edelleen toimii. Kahvat on muutama otteeseen kaaduttu rikki, mutta nämäkin kahvat, mitkä tässä nyt on, niin on jostain 2005 asennettu. Ja etujarrun on vienyt tuolta läpi ja takajarru on rullalla, että jos nyt osaisi varspinniä, niin semmoistakin tällä voisi tehdä, mutta kun ei osaa, niin näyttää ainakin pyörä siltä, että olisi kovempikin kaveri, vaikka ei nyt kaikkea osaakaan tehdä. Se oli siinä.
kyllä vaan täytyy taas olla omaa yrittämiseen tyytyväinen ja sain selvitettyä kiveä päin ajamisen. Mä olin jo kerran aikaisemmin tätä kokeilemassa ja toi nokka oli tohon asti vaan leveä. Totesi, että vauhtia pitää olla heti ihan älyttömästi ja sit piti vähän levittää nokkaa tonne päin, niin nyt se oli aika hyvä. Ja jos tähän tuli vielä tekemään nokan, niin tein sen taas eri kohtaan, niin sitten voi sujua taas vähän paremmin. Alastulon olin tehnyt vähän vaikeaksi. Siihen oli jäänyt tuonne käppi ja monta kertaa takarengas osuikin tuohon vastavalliin ja löi hyvin käsille, kun pyörä meinas pysähtyi, tai pyörä meinas pysähtyi kuin seinään. Ja sitäkin pitää tuosta alareunasta levittää tuonne kiveen asti ja tuoda vähän tänne ulospäin, että siinä olisi oikeasti vähän alastuloa mihin osuisi, kun vähän tuntui, että perä kun jäi tonne, niin keula oli täällä tasaisella jo, mutta tämmösiä pikku rakennusvirheitä tulee, kun pimeässä kasailee ja sitten vaan tulee ajamaan, mutta tämmöstä se on välillä. Mutta tää video oli tässä ja nähdään taas ensi videolla. Tää video oli tässä, nähdään taas ensi videoilla. Moro!